Kristavina. Mitä? Toi oli laimein kuolema. Ui, mitä? Mitä vittua? Kuulostaa jotain. Oh my god! Is that really? Let me have a little peek. Oh, what the fuck? Hey! Something. Can you please go to your mage and make me a teleport? Okay, I'll Mitä try. Vittua. Rekordaa. Mitä täällä tapahtuu? Add-on complete. Ready to plunder. Agor. Hola. No. Mä kuulen jotain paskaa. Additional supply depots required. Research complete. Kyllä mäkin kuulen sut välillä epäselvästi. Noniin. Täällä on näitä zombien ruumiita joka paikassa. Mitä vittua tapahtuu? Ei. Hei, mitä? Ei mitä. Ei. Oho. Se oli mun penkki, mä vahingossa undonasin se. Hei. Ei nää tee mitään. Nää on demomani miinoja, mutta ei nää tee mitään. Se. Yeah, I'm ready. Noniin. Go. Jumalauta. Mitä? Noniin. Tää! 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 Mä saan susta creepyin. Missä sä oot? Oot täällä jossain vedessä? Joo. Pysähy. Missä sä oot? Ilmassa. Sä oot tossa. Mitä vittua? Ai toi on ollut maukasta.